No niin, nyt on kulunut vuorokausi siitä, kun on asennettu tuo moottorin lämmitin tähän Nissaniin ja tämmönen sinne laitettiin ja siinä jäi vähän kyseenalaiseksi se jäi vähän korkealle, että tuleeko ilmauksen kanssa ongelmia. Nyt moottori on tosiaan kylmä ja se on siinä, no ei vuorokautta vaan yö yli ollut tässä tallissa, mutta pakkasen puolella on, niin nyt vähän laitellaan autoa roikkaan ja katsotaan mitenkä se lähtee toimimaan vai lähteekö, että joudutaanko siirtämään kuitenkin tuota yksikköä. Siinä olisi paikka siirtää se 10 senttiä alaspäin, niin se varmaan olisi parempi, mutta katsotaan päästäänkö tällä nyt tämä väliaikainen talviajelu. Minä laitan se nyt roikkaan ja kuunnellaan kuuluuko sitä mitään ääntä ja mitä tapahtuu. Noin. Kyllä sieltä lähti heti surina kuulumaan, kun laitoin tuon roikka johon kiinni ja nyt ajattelin tässä päivystää jonkun 50 minuuttia, katsotaan alkaako se lämpimään. Itse asiassa sehän on heti lämmin. Se on melkeinpä sanoisin, että ei kärsi koskea kädellä, se on alle minuutin ollut päällä, niin vastus ainakin toimii ja pumppu siellä pyörii. Kuuluu ääni ja pikkusen täriseepi tuo, mutta on näköjään tulinen. Elikkä kyllä lämmin on ja tossa onkin mulla tuo dumpin letku menee, mutta jospa se nyt ei siinä häiriintys. Nyt on ollut lämmitin semmosen 40 minuuttia päällä ja täältäkin on tämä yläletku ihan lämmin. Ja sit tuolta termostaatin toiselta puolen kun kokeili, niin siellä on myös lämpöä. Käyn vähän starttaa nyt ja käyn vähän ajelemassa ja kokeilen tosta onko se yhtään lämpimämmän tuntunen se startti sitten kuin ilman lämmitystä. Sittenpä meillä onkin mennyt jo useampi päivä, että auto ei ole käynnistetty ja on ollut tässä tallissa, mutta pakkasia on käynyt semmonen 20 astetta. Ja autossahan on siis juuri asennettu Itä-Karttula Max EQ-purkki. Ja ajattelin, että tehdään tämmönen testi. Katsotaan tuolta nyt tuo jäähdytysnesteen lämpötila. Se on jopa +8, mikä on kyllä aika paljon, kun ulkona tällä hetkelläkin taitaa olla joku 10 astetta pakkasta. Mutta minä teen sillä, että mä laitan nyt tämän lämmittimen tuosta töpseliin ja seurataan vähän, että millä tavalla se tuo vaikkapa puolessa tunnissa, niin minnekä se on lämmennyt. Elikkä tämmönen testi vielä tässä lämmittimen kanssa. Ja tosiaan, mulla on tuo lämmitin edelleen tuossa samassa paikassa. Ajattelin sitä, että se olisi hyvä siirtää vähän alaspäin siitä. Mutta sitä tänään vähän kokeilin, niin se tulee niin ahtaaksi sitten taas tämän sivulle lähtevän putken takia, mikä siis kiemurtelee tässä ja tuohon laittaa sitten roikka. Niin se sitten ahisti niin paljon, niin pitäisi saada käännettyä sitä vähän vielä jotenkin toisinpäin ja sitten kuljettaa täältä, mistä se varmaan normaalisti ehkä menisi kohti puskuria. Niin jätin sen nyt sitten edelleen tuohon. Meillä on tällä nyt ajellut aika paljon ja ei ole ollut mitään ilmausongelmia tai muita. Niin antaa sen nyt olla siinä, jos ei kerta ongelmia tule ja lämmitys toimii ja näin, niin tehdäänpä taas yksi tämmönen testi ja minä kerron teille tuloksia, mitenkä tuo moottorin lämpömittari reagoipi siihen. Okei, eli nyt meillä on mennyt tasan puoli tuntia siitä, kun laittiin roikka kiinni, eli 8 asteesta ollaan puolessa tunnissa tultu 34. Sitten sanotaan vielä semmonen huomio, mitä tässä on opiskellut näistä, niin optimitilanne ilmeisesti olisi se, että tuo ylhäällä oleva letku, josta lämmitetty vesi lähtee eteenpäin,
niin se menisi ensimmäisenä suoraan lohkoon. Eli tietenkin lämmittää sitä lohkoa ensimmäisenä, ja siinähän se vesi sitten matkalla jäähtyy, kun se kiertää takaisin taas tuolle pumpulle. Niin nythän mulla tässä käy sillä tavalla, että mulla lämmitetty vesi lähtee ekana tuonne sisäkennoa kohti, ja sitä kautta vasta kiertää takaisin taas pumpulle, ja menee myös tuon lämpömittarin ohi, mitä me nyt katsottiin tuolta läppäriltä. Elikkä puolessa tunnissa voi sanoa, että niin kun koko tuo, mikä vesi siellä nyt kiertää, niin se koko vesi on lämmennyt hyvinkin sinne 34, koska se kiertää nuin päin. Optimitilanne ilmeisesti olisi tosiaan niin, ja se kuulostaakin ihan järkevältä, että kuumin vesi ekana tuonne lohkoon ja sitä kautta sitten muualle. Mutta tekis meillä sanoa taas yhden kerran väliaikainen asennus, näillä mennään. Rupesin vielä miettimään että mitenkä paljon sillä on väliä, kumminko päin se vesi kiertää. Tämän vesipumpun tehohan on 15 litraa minuutissa. Eli jos nyt oikein ymmärrän, niin pidetään pumppua minuutti päällä, niin 15 litraa tavaraa menee läpi. Jos niin on, niin onko sillä sitten hirveästi väliä, että kumpaanko suuntaan se vesi niin kuin lämmennetään, koska niin kuin alussahan se pitäisi alussa se on hidasta, mutta sitten kun se alkaa olla jo tuommoista kädenlämpöstä, niin ei sillä varmaan sitten enää hirveästi ole väliä. Vaikka ymmärrän kyllä, että moottorin lohko on varmasti se kaikista kylmin paikka, ja sinne olisi hyvä sitä lämpimintä pukata. Ja tämähän voi olla sitten oikeasti kovalla pakkasella semmoinen asia, mikä vasta näyttäytyy ongelmana. Minulla tämä auto on tallissa, kylläkin kylmässä tallissa, mutta oon huomannut, että kylmä tallikin on todella parempi kuin taivas alla. Mutta tämmöisiä huipputieteellisiä testejä täällä nyt tehdään ja näillä mennään. Ja nytpä meillä on mennyt täys tunti tuosta kun laitettiin tuo auto lämpiämään. Vesiletkut on kädelle huomattavasti lämpimämmät kuin puoli tuntia sitten, että en tiedä nyt mitenkä todellista lukemaa tuo antaa, että varmasti se kokonaisuudessaan se vesi on kyllä lämmennyt huomattavasti ja onhan tuossa nousuakin, mutta ei läheskään niin radikaalia kuin ekalla puolella tunnilla. Ja en tiedä sitten missä kohti se lämpösuoja tulee vastaan. Tämähän ei todellakaan kiehuvaksi tuota vettä ole tarkoituskaan lämmittää. Niin nyt se on ollut tunnin. Itse asiassa jollakin on kokemusta ja tarkkailut tällä tavalla tuota veden lämpötilan nousua, niin ihan mielenkiintoista kuulla, että pitäisikö se olla vielä korkeammalla. Mutta uskon, että varmasti helpottaa aika paljon kylmästarttia, jos pakkasellakin saadaan se tommosiin lukemiin. Ja nyt meillä on 1,5 tuntia ollut auto roikassa. Katsotaanpa mitä Itä-Karttula Max Eku sanoo. Se sanoo nyt, että 58 asteista olisi vesi meillä moottorissa. Ja tuossa tunnin kohdalla jo huomasin sen, että tuo lohko oli itse asiassa jo ihan lämmennyt. Elikkä tunnin roikassa olon jälkeen pystyy jo tuntemaan tuosta ihan jopa tästä niin venakoppien päältä lämpöä. Ja nyt se on erittäin lämmin. Jopa tämäkin on tästä lämmin. Että kyllä voisi sanoa, että siellä alkaa koko lohko olla jo aika lämpöisenä. Tehdään vielä sitten samanlainen käynnistystesti, että mitenkä se hörähtää. Mutta tässä on otettava se huomioon, että autossa ei ole kunnollisia talvikäynnistyskarttoja Ekulla. Että se voi lähteä hieman huonosti ja näin, niin ei ehkä niille anneta painoarvoa. Mutta selvästikin lämmitin toimii. Ja varmaanhan se talvella ehkä tuommoinen 1,5 tuntia olisi mitä roikassa käytettäessä. Sitä en tiedä rajoittaako tuossa jo se niin lämpövastus, koska täällä on tosi kuumaa letkua täällä ja lämmönmittaus. Lämpöanturi on vasta tuolla ja se kiertää tämän kaiken läpi, sisäkennon läpi ja niin edelleen. Niin sitä en tiedä paljonko tuo mahtaa tuolla nyt sitten jo rajoittaa. Jos se vesi on tuossa tosi kuumaa, niin sittenhän se kytkee vastusta välillä pois. Vai en ole varma, säätääkö he sen tehoa vai kytkeekö se pois sitten kun vesi alkaa olla liian kuumaa. Jos muistan oikein, tästä ei ole varmuutta, mutta ihan kuin olisi ollut, että 65 astetta kuumemmaksi ei vettä lämmitä. Siinäpä se nyt on letku lämmiti, saanut hyvän tunti 45 minuuttia lämmittää moottoria ja käsin kosketeltavan lämmin lohko kyllä on, että
voisi olettaa, että tämä laite toimii ja moottorillekin tulee semmonen terve käynnistys. Siihen tässä vähän tosiaan pyrittiin, että ei tarvitsisi ihan kylmää lohkoa rummautella tulille, kun tämä auto ei kuitenkaan talviautoksi ole jäämässä. Mutta otetaan nyt starttitestikin tässä vielä, niin katsotaan miten se hörähtää tulille. En tiedä miten hyvin näkyy tuosta videolta, mutta oli ihan selvä ero siihen viimekertaiseenkin starttiin. Konehan lähti ihan tosi mukavasti tulille ja meillähän näkyy heti tuolla moottorin lämpöjä. Elikkä erittäin hyvin toimii tuo lämmite nyt näissä olosuhteissa ainakin. Ja hyvin toimiva tuote, vaikka asennus on pikkusen kyseenalainen. Suosittelisin sen laittamaan sinne vähän alemmaksi. Ja sitä vedenkiertosuuntaakin voisi pikkusen miettiä, että se kaikista kuumin vesi lähti suoraan sinne lohkoon päin. Se voisi nopeuttaa sitä lämmitystä ja ääriolosuhteissa varmasti myös parantaa sitä. Moottorin lämmittimen testivideot olisi nyt paketissa ja asensin muuten tämmösen ralliratinkin tähän Nissaniin ja tästä on myös oma video. Käypä kattelemassa se, jos se on jo julkaistu. En ole varma kummiko päin nämä nyt menee. Mutta tämmönen asennus. Ei oikeastaan ollut muita ongelmia muuta kuin ton töötin kanssa, mutta siitäpä siinä omassa videossa vähän lisää. Tämmönen lämmitin tosiaankin asennettiin tähän autoon ja tästä videosta löytyy ykkösosa, missä käydään vähän läpi sitä asennusta.